Joo, eli siis se olisi Mikkitin 04 täällä taas, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään, niin kuin otsikosta varmaan huomattakin, niin soitellaan vähän pilapuheluit. Ja niin, no, eiköhän mennä suoraan videoon, no niin. Eli ensimmäisenä mä soitan mun kaverille Jodelle. Toivottavasti tässä nyt pystyy vastata. Hallo, pelaatko sä oikeesti Grovia? Mikä toi sun uusi YouTube-video? Siis mun kanavalla on YouTube-video. Siis sun kanavalla on joku uusi video, se on joku Dirt DL-video. Siis oikeesti, käy vaikka kattoo. Koska mä tiedän, että sillä ei oo mitään niin mun tarvi. Joo, käy kattoo. Ihan oikeesti, mä en huijaa. Sun kanavalla on varmaan joku käynyt häkkäräämässä sä. En mitään usko. Tiedätkö mitä? No. Mä kuvaan tubea. Joo, haluatko sanoa terveisiä? En tiedä miksi päin. Juu, no mutta mä jatkan, moro. Siinä oli ensimmäinen, ei oikein mennyt usko, mutta katsellaan, kelle seuraavaksi soitellaan. Nyt soitetaan seuraavalla. Tästä lähtee. Haloo, mä oon tulossa nytte. Meihän piti, sä sanoit, että sä tulet koululle vartin yli. Niin, sä sanoit, että sä tulet munkaan koululle vartin yli 4. Mä oon tulossa. Eilen. Joo. Eilen laitat Vapissa viestiä. Anna kyllä. Tiedätkö mitä? Mä kuvaan tubea. Sano moro. Moro YouTube. Joo, mut mä jatkan nytte. Moro. En nyt ajatellut soittaa kun nää. Kaksi puhelua, mut jos ei mulla oikein muuta. Painaa tykkää nappulaa. Jos et tykännyt, älä katso videota uudestaan. Tilaa kanava, niin et jää mistään videosta paitsi. Ja jos saadaan tällä videolla 15 tykkäystä, mä teen toisen pilapuheluvideon. Mut ei mulla muuta. Moro!